Moi, mä olen Blackthorn eli Noita Akka. Ollut vähän taukoa. Se johtuu siitä, että kultin vetäminen on aika lailla koko päivä hommaa ja siitä on tullut mulle ihan suoraan työtä. Mut ei se mitään. Nyt mä oon täällä. Mun oratua meni alla. Pahoittelut myöskin. Tällä hetkellä mä yritän kuvata kovasti Arboretumilla ja mä luulin olevani yksin, mutta just kun mä saavuin tänne, niin tonne ja tonne tuli jotkut mukavat pikku torikokoukset. Ainakin jollain on hauskaa, jos ei muuta. Ehkä me selvitään. Tällä videolla me puhutaan magiassa ja noituudessa käytettävistä nukeista. Joskus sä saatat kuulla ihmisten puhuvan poppeteista, mutta se on vähän finglismiä, eli sana poppet on englanninkielisen nukkea tarkoittavan sanan puppet vanhempi versio. Nuket on sympateettisen magian eli tällaisen jäljittelevän magian muoto. Sympateettinen magia tarkoittaa sitä, että käytetään jotain sellaista esinettä, joka edustaa tätä magian kohdetta. Eli tässä tilanteessa nukke yleensä edustaa ihmistä, mutta se voi toisaalta edustaa myös eläintä. Nukke on kohteensa näköiseksi ja muotoiseksi tehty tällainen jäljitelmä, eli ikään kuin tällainen maaginen kuvajainen kohteesta. Tyypillisesti tällainen nukke tehdään kankaasta ja sitten se täytetään erilaisilla yrteillä, oljilla, pulvereilla tai maagisilla esineillä, kuten vaikka luunpalasilla. Sen jälkeen se yhdistetään tähän sen kohteeseen. Maaginen nukke on todella voimakas ja kuitenkin aika sellainen yksinkertainen noituuden väline ja voimakkaaksi sen tekee just se, että se luo niin selkeän symbolin siitä magian kohteesta. Eli toisin sanoen, jos sä ajattelet, että yleensäkin magiassa tai noituudessa se on sun mieli, jolla sä fokusoit energian ja yleensä sitten kaikki esineet, mitä me käytetään, on loppupeleissä työkaluja, joiden tarkoitus on auttaa sua kohdistamaan se energia oikein. Ja siinä vaiheessa, kun sulla on tällainen nukke, joka hyvin selvästi yhdistyy tähän noituuden kohteeseen, niin sun on hyvin helppo lähteä sit fokusoimaan sitä sun energiaa tähän kohteeseen, koska sä ikään kuin sun ei tarvi pelkästään visualisoida. Huomattavasti helpompi suunnata energia täsmällisesti oikeaan suuntaan, kun sä voit kohdistaa sen sun huomion hyvin voimakkaasti juuri tähän nukkeen. Nukke voidaan linkittää tähän kohteeseen kiinnittämällä siihen esimerkiksi tämän esikuvan kuva tai nimi tai syntymäaika. Ja vieläkin voimakkaampi linkki tähän kohteeseen me voidaan tehdä siten, että me liitetään tähän nukkeen niin sanottu tag log. Ihan sellaista suoraa jouhevaa käännöstä sanalle tag log ei oikein ole. Sitä voisi ajatella tällaisena tunnistesidoksena tai jäljittimenä tai vastaavana. Metsäsuomalaisuudessa ollaan puhuttu esimerkiksi mieskuvasta, sukupuolineutraalisti, tai immeiskuvasta, ja näillä on tarkoitettu joko pienesineitä tai nukkeja. Astetta virallisemmin me voitaisiin puhua substanssiedustuksesta, mutta selkeytyksen vuoksi mä nyt puhun taglogista tällä videolla. Taglog on metafyysiseltä merkitykseltään sellainen esine tai asia, jolla on hyvin henkilökohtainen merkitys tämän kohteen kannalta ja joka täten luo hyvin voimakkaan yhteyden tähän kohteeseen. Yleensä se on jotain, että mikä on tälle kohteelle kuuluvaa. Se voi olla esimerkiksi vaatetta, vaikka hiusharja, tai se voi olla jotain, että mihin tämä kohde on koskenut. Erityisen vahvoja taglogeja on sellaiset asiat, jotka on ihan suoraan palasia tästä kohteesta, vaikka hiukset, kynnenpalaset tai no miksei vaikka semmonen rohtunut huulen klimppi. Aika päheetä. Eli taglog luo suoran linkin tähän kohteeseen ja kun nukessa on tämä taglog, nukesta tulee tämä kohde itse. Miten näitä nukkeja sitten käytetään? No, käytännössä se, mitä sä haluat tehdä sun magian kohteelle, sen sä voit tehdä suoraan tälle nukelle. Nukke on käytetty läpi historian, ne ei ole missään nimessä mikään jotenkin uusi juttu, vaan nuket on todella vanha noituuden ja magian muoto, ja niitä on käytetty tosi moniin eri käyttötarkoituksiin, niin hyvässä kuin pahassakin. Voidaan jäljittää
todella vanhoja nukkeja, maagisia nukkeja aina Egyptiin ja Kreikkaan asti. Ja jos me tarkastellaan sitten taas etenkin tällaisia vähän vahingollisempia nukkeja, niin niitä voidaan jäljittää jopa 1000 vuotta ennen ajanlaskun alkua, jos katsotaan tällaisia assyrialaisia rituaaleja. Nukkeen käyttö ei ole myöskään rajoittunut pelkästään noituuteen ja kansanmagiaan, vaan esimerkiksi katolisen kirkon Manaus-sessioissa nukke ollaan voitu tehdä tällaiseksi niin kuin riivaajan kuvaksi. Ja kun tämän demonin kuvaksi tehty nukke sitten poltetaan, on katsottu, että samalla sitten karkoittuu myöskin tämä riivaaja henki tästä riivatun kehosta. Demonit lähtee käpälämäkeen. Sitten meillä on totta kai varmastikin ehkä yksi tunnetuimpia nukkemagian muotoja, eli voodoo-nuket. Valitettavasti Hollywood on pistänyt vähän omaa väriään aina peliin sitten tässäkin asiassa, ja ikävä kyllä tästä johtuen ihmisillä on joskus vähän väärä kuva siitä, että mitä voodoo-nukeilla oikeastaan voi tehdä. Eli voodoo-nukke ei missään nimessä ole käytetty pelkkään pahaa silleen, että niitä on pelkästään tökitty jollain neuloilla, vaan niitä ollaan voitu käyttää muun muassa parantamiseen, niillä ollaan voitu kommunikoida esimerkiksi menehtyneiden ihmisten kanssa, tai niillä ollaan voitu kuvata jonkunlaista henkeä tai entiteettiä. Ihan täysin hatusta heitettyjä nämä tällaiset Hollywoodin tuomat luulot nukkeen käytöstä ei missään nimessä ole. Eli esimerkiksi kipua voitaisiin tosiaankin aiheuttaa kohteeseen pistämällä tähän nukkeen, joka tätä kohdetta edustaa, niin neula siihen kohtaan, mihin tätä kipua halutaan aiheuttaa. Ja esimerkiksi murtumia voitaisiin houkutella siten, että murretaan, jos sä haluat vaikka murtaa sun kohteelta käden, jos sä nyt satut jostain syystä haluamaan tehdä tälleen toiselle ihmiselle, mutta oletetaan, että nyt jostain syystä haluaisit. No, sitten sä menet ja sä murrat sieltä sun nukelta käden. Ja tämän pitäisi sitten tosiaan vetää puoleensa todennäköisyyksiä niin, että myös kohteelta saattaisi murtua sitten raaja. Ja nämä on tosiaan siis neulat ja nuken raajan murtaminen on molemmat ihan täysin valideja tapoja käyttää nukkea. Ja jos sua tuolla joku lapsukainen huutaa mun kanssa kilpaa, mutta ei se mitään. Eli jos sua potuttaa todella paljon, niin sä voit tehdä nuken vahasta ja laittaa grillin lämpeämään. Ei muuta kuin nukke sinne ja vahahan rupee sitten sulaa ja kaikilla on todella mukavaa. Paitsi tietenkin sillä kohteella. Mutta eihän nyt kukaan halua koskaan olla niin ikävä toiselle. Eihän me haluta oikeasti ketään vahingoittaa. Eihän. Jos ei muuta, niin ainakin tää on hyvin sanotaanko nyt terapeuttinen tapa käsitellä erilaisia mulkeroita sun elämässä. Nukkeja kuitenkin voidaan käyttää myös ihan puhtaasti hyvään. Eli esimerkiksi vaikka nämä neulat, jotka mä mainitsin, niin niillä voidaan myös poistaa kipua. Ja se voisi tapahtua esimerkiksi siten, että leikitään vaikka, että jollakulla on päänsärky, tällä sun kohteella on päänsärky. Silloin tässä nukessa olisi pään kohdalla useampia neuloja ja joka päivä saatat yhden neulan pois siltä alueelta ja pikkuhiljaa näin lievitettäisiin tätä kipua. Samoin tälle kohteelle voidaan suorittaa erilaisia parannusloitsuja käyttämällä sellaisia yrttejä, joilla on jonkinlainen parantava vaikutus. Ja nämä yrtit voidaan esimerkiksi laittaa suoraan tämän nuken sisälle. Ja etenkin näin koronan aikaan, niin jos sä haluat etälohduttaa sun ystävää, sä voit tehdä sun ystävästä nuken. Ja sitten lohduttaa ja pitää hyvänä ja halata ja silitellä tätä nukkea, jos sun ystävällä on jotain suruja ja murheita. Tai jos sä haluat suojella sun läheistä, joka on esimerkiksi vaikka lähdössä jollekin matkalle, niin sä voit tehdä nämä suojelustajat suoraan tälle nukelle. Ei muuta kuin nukke ringin keskelle ja banishaamaan kaikki paska. Ei saa kiroilla. Perkele. Taas! Sitten nukkeja voidaan käyttää myös sitomiseen. Eli esimerkiksi vaikka jonkun varkaan. Jaha. Nukkeja voidaan käyttää myös sitomiseen. Eli esimerkiksi siten, että halutaan estää henkilöä tekemästä jotain. Ja tyypillinen esimerkki tähän voisi olla vaikkapa varkaan sitominen. Eli sidotaan nukelta vaikka kädet, jolloin sitten varas ei pysty näpistelemään. Ja sitten, jos sä haluat päästä eroon jostain ihmisestä, sun... Kesäloma!
Ja sit jos sä haluat poistaa jonkun ihmisen sun elämästä, niin etit vaan jonkun pitkän matkan bussin ja nakkaat sen nuken sinne ja lähetät sen jonnekin hevon perseeseen. Nuken pystyy tekemään käytännössä melkeinpä mistä tahansa. Mielikuvitus on sinänsä rajana. Ainoa, että mikä on sellainen hyödyllinen, huomioon otettava seikka, on se, että nämä materiaalit olisi mahdollisimman orgaanisia, koska kohtapuoliin me puhutaan siitä, miten tällainen nukke myöhemmin hävitetään, ja nämä osaset tulee koska tämä nukke tuhottaessa aika usein hävitetään luontoon, niin mä suosittelen erittäin lämpimästi, että sä käytät sellaisia materiaaleja, jotka sinne luontoon voi myöskin jättää. Eli jotain mahdollisimman orgaanista, joka ei lähde roskastamaan tai pilaamaan mitään sit siellä luonnossa. Sä voit käyttää vaikka puuta, paperimassaa, vahaa, savea, kankaita, leipää, käpyjä, taikinaa, villaa. Melkeinpä mitä tahansa sellaista, että mitä sä voit jollain tavalla muotoilla tai josta sä voit rakentaa sitten tämän sun haluamas kohteen muodon. Esimerkiksi steariini on siitä tosi kätevä, että sä pystyt laittaa sinne steariinin sisälle sitten erilaisia yrttejä ja vastaavia, mutta steariinin hävittämisessä totta kai sit pitää olla pikkasen tarkempana. Sinne massan sekaan sä voit pistää esimerkiksi erilaisia yrttejä tai pulvereita tai vaikka kukkia. Simpeleimpiä tapoja tehdä nukke on todennäköisesti ihan vaan siis ommella 2 kangasta yhteen, eli 2 tällaista nuken muotoon leikattua kangasta yhteen, ja sitten sen jälkeen lähtee täyttämään se nukke. Ja siihen täyttämiseen sopii esimerkiksi vaikka oljet, kankaat, villa, ja niin kuin just mainitsin aiemmin, niin vaikka just yrtit, kukkaset, mitä ikinä sä sinne halutkin laittaa. Mun henkilökohtainen suosikkiaines nuken täyttämiseen on ehdottomasti naavatillanssia, joka on itsessään jo oikeastaan tällainen hyvinkin maaginen kasvi, jolla on paljon erilaisia merkityksiä noituuden ja magian kannalta. Sitä on käytetty esimerkiksi reumatismin hoitoon, kuumeen hoitamiseen, synnytyssupistuskipujen lievittämiseen ja myöskin esimerkiksi sotaveden tekemiseen. Sitä ei välttämättä löydä aina kauhean helposti, mutta siitä huolimatta, jos saat naavatillanssia käsis, ota sitä osaksi sun arsenaalias, koska sille voi tulla hyvin monenlaista käyttöä. Jos sä täytät nukkea kankailla, sä voit oikeastaan jo valmiiksi kirjailla niihin kankaisiin tai piirtää niihin kankaisiin esimerkiksi erilaisia maagisia symboleita. Ja jos sä käytät yrttejä tai vastaavia, niin niissäkin jälleen kerran se merkitys on se, mikä tavallaan ratkaisee. Eli jos sä vaikka haluaisit karkottaa kateuden toisesta henkilöstä, sä voisit täyttää nuken esimerkiksi katajalla. Sitten kun sä lähdet luomaan tätä nukkea, niin on erittäin hyvä pitää koko ajan mielessä se intentio, eli miksi sä lähdet luomaan tätä nukkea, mihin sä tarvitset sitä. Ja erityisen hyvä keino on ihan siis suoraan toistaa ääneen sitä intentiota, eli sanot äänen, että mihin sä tulet käyttämään tätä nukkea. Se on tärkeää, se konkretisoi sulle sen, että mitä sä oot oikeastaan nyt tekemässä. Sitten me lisätään tää taglog, eli substanssiedustus. Ja tätä varten sä tarvitset jotakin sellaista, joka kuuluu sun kohteelles tai sun kohteeseesi. Eli oli se sitten hiuskiehkura tai kynnenpala tai hiuskarva tai vaikka ripsikarva. Jotain sellaista, mikä on hyvin hyvin lähellä henkilökohtaisesti sitä kohdetta, josta sä tän nuken olet tekemässä. Mutta Blackthorn, miten minä saan hiuksen minun kohteesta, kun en minä nyt voi mennä ja ottaa sieltä hiusta? Keksi jotain. Saat noita. Mutta kun ei se ole helppoa, joku voi vaikka suuttua. Pieni suolainen kyynel. Noituus ei ole aina helppoa, eikä se ole aina myöskään kauhean kilttiä. Totta kai, jos sä teet hyvää noituutta, sä voit ihan suoraan vaikka kysyä siltä sun kohteeltasi, että hei, mä teen nyt tällaisen parantavan nuken ja haluan tehdä tällaisen suojelustajan. Olisiko sulle ok, että mä saan susta vaikka hiuksen? Muissa tapauksissa sä voit esimerkiksi vaikkapa saada sen hiuskarvan tämän henkilön hiusharjasta tai vastaavasta. Eli noituuden ei ole missään nimessä tarkoituskaan aina olla jotenkin kauhean helppoa tai ruusuilla tanssimista, vaan asioihin pitää nähdä vähän vaivaa. Elikkä ihan turha ruikuttaa, että tämä on nyt kauhean vaikeaa. Kyllä sä siihen keinot keksit. Ihan niin kuin kaikki muutkin noidat on keksinyt vuosien varrella. Mitä henkilökohtaisempi tää taglog on, sitä tehokkaampi se on.
Jos nyt kuitenkin kävisi niin, että tää taglogin saaminen olisi jotenkin hyvin mahdotonta, koska joskus nyt vaan käy niin silloin sä voit käyttää löyhempänä versiona tämän henkilön nimeä ja syntymäaikaa ja vaikka mielellään osoitettakin. Ja tässä sun pitää olla todella tarkka. Jos sun nukkes on vaikka Jarkko, niin on aika hemmetin vaikea tietää, että ketä kaikista Jarkoista sä tarkoitat. Samoin myöskään todennäköisesti, jos sun nukkes on Jarkko Virtanen, niin sekään ei välttämättä riitä. Eikä välttämättä sekään, että jos se on Jarkko Virtanen syntynyt kesäkuussa. Eli sä tarvit oikeasti sen syntymäpäivän, mielellään kotiosoitteen tai syntymäpaikan. Eli mitä enemmän sulla on tietoa, mitä sä pystyt tähän henkilöön yhdistämään, sitä parempi. No moi! Sinäkin vielä. Sinäkin vielä. Onko tää nyt sinitiaisia panemassa? Joo. Kiva. Nukea säilytetään perinteisesti käärittynä joko silkkiin tai valkoiseen liinaan. Jotkut haluaa säilyttää jostain kumman syystä nukkeja sängyn alla, mutta ainakin näin Chrysaliksen näkökulmasta mä en todellakaan suosittele sitä, koska sä tuot silloin tän nuken lähelle itseä silloin just kun sä oot unissa seilaamassa eri todellisuuksien rajoja ja olet täten aika sellaisessa herkässä tilassa. Eli en todellakaan toisi silloin tällaista symbolista portaalia johonkin toiseen ihmiseen itseäsi lähelle. Jos vaikka tällä kohteella olisi jonkinlaisia kielteisiä fiiliksiä sua kohtaan, niin sä käytännössä päästäisit silloin tän sun kohtees lähelle sua itseäsi. Sä loisit ikään kuin tällaisen portin suhun itseesi, jolloin sä saatat itsesi hyvin alttiiksi erilaiselle vahingolle, jota tää kohde sitten taas voi suorittaa sua kohtaan. Mä laittaisin nuken sellaiseen paikkaan, jossa se on hyvässä säilössä ja josta kukaan sellainen henkilö, jonka ei kuulu sitä nukkea löytää, ei sitä myöskään löydä. Väärissä käsissä nukke voi aiheuttaa aikamoista vaaraa. Ja sitten sananen transformaatiosta nukevalmistuksessa. Tää ei ole missään nimessä pakollinen kohta tai pakollinen vaihe tässä nuken tekemisessä, mutta etenkin Chrysaliksen temppelin magiasta kiinnostuneille tämä voi olla hyvin olennainen osa, koska transformaatio ja muutos on niin suuri olennainen palanen kaikkea Chrysalismagiaa. Chrysalismagian filosofia perustuu hyvin voimakkaasti muutokseen. Niinpä tällaisen Chrysalisnuken valmistuksessa voitaisiin käyttää sellaista prosessia, jossa nukke jollain tavalla muuttaa muotoaan. Esimerkiksi taikinasta tehty nukke lämmitettäessä prosessoituu, tai jos sä haluat tehdä jotain todella mielikuvituksekasta, sä voit valmistaa tällaisen niin kuin muotin tätä nukkea varten ja laittaa sinne muottiin vettä ja sen jälkeen pakastaa tämän nuken, jolloin se saa kiinteän muotonsa sitten sitä kautta. Ja tällöin sä voit sitten tähän valmiiseen veteen jälleen kerran vähän samalla tavalla kuin siihen steariiniin niin lisätä näitä aineksia. Tällainen jäänukke voisi sopia esimerkiksi sellaiseen tilanteeseen, jossa haluat taltuttaa tämän sun kohteen vihan. Eli kun jäänukke sulaa, niin sulaa sitten se viha sen mukana. Kun nukke on luotu ja saatu valmiiksi, se pitää ikään kuin saattaa eloon, eli toisin sanoen aktivoida. Ja tapoja tähän on monia. Puhalla nukkeen henkeä. Yksi tällainen tapa saada tämä nukke aktivoitua on kirjaimellisesti puhaltaa se eloon. Eli sä voit antaa sille tällaista vähän tekohengityksen tapaista hengitystä tai sitten sä annat sille noidan puhalluksen. Eli puhallat tätä nukkea kohti tällaista eloon saattavaa henkeä sitten. Ja totta kai se ei ole sellainen, että sä vaan otat sen nuken ja sitten puhallat ja räkäset sitä kohti ja sitten se on siinä, vaan totta kai sulla pitää olla se sun intentio ja sun pitää nostattaa se sun oma maaginen voima samalla kun sä puhallat sitä nukkea kohti. Eli myös noiden omat taidot ratkaisee siinä, että kuinka onnistunut tää puhallus tulee olemaan. Kastaminen. Jos sun omat uskomukset sallii sen, sä voit käyttää myös hyvin tällaista kristillistä tapaa kastaa nukke ja silloin sä käytät tässä kasteessa pyhää vettä. Mistä sä sitä saat? Kyllä sä jotain keksit. Varmasti. Koska sitäkin löytyy. Joo, kyllä. Varmasti voi käyttää myös verta. Se ei tosin ole kauhean kristillistä, mä veikkaan. Voiteleminen. Nukke voidaan myöskin voidella erilaisilla öljyillä. Silloin te totta kai tulisi tapahtua mahdollisimman rituaalistisesti ja voimakkaalla intentiolla. Jos nyt kuitenkin kävis niin, että sun on... Tapettanut 2 koiraa.
Ei. Martin putkeen. Hyljennettävä toksikoira. Joo. Ja yhdet kesäteatterilaiset. No nyt tuli hanhia. Hei. Aina ei oo helppoa noita. Fuck you. Tässä kuvataan videota. Niin, mä luulin, että noijat on uskaltanut. Ei, ne on siinä takaa. Fuck this shit. Tää on just sellainen niinku, älä käytä magiaa. Oratuomi, jeesi vähän. Kohta tarakeita. Jahas. Mä oon tainnut pari kertaa sanoa näistä mun säämagia-skilleistäni. Yes. Juhu. Rituaalit. No niin, nyt me ollaan päästy pois tuolta raekuuron armoilta ja teatteri-ihmisten ja koirien hälyn keskeltä. Nyt meillä on vain lintujen häly, mutta ei se mitään. Eli tää nukke voidaan tuoda eloon myöskin monenlaisten eri rituaalien kautta. Ja mainittakoon yhtenä nyt esimerkiksi vaikka tällainen, että jossa pariskunta voi luoda nuken tai tavallaan saattaa tämän nuken eloon siten, että toinen osapuoli toimii ikään kuin synnyttäjän roolista ja toinen osapuoli taas kätilöi sitten tämän nuken joka tapauksessa. Eli tavallaan nukke saatetaan synnytystä muistuttavan rituaalin kautta eloon. Nimeäminen. Tyypillistä on, että noita nimeää tämän nuken kohteensa mukaisesti ja lisäksi vielä käskyttää nukkea siten, että kaikki, mitä nukelle tehdään, tulee tapahtumaan myöskin tälle kohteelle. Eli esimerkiksi jos meillä nyt on tämä Jarkko Virtanen, niin tälle nukelle voitaisiin vaikkapa sanoa: olet nyt Jarkko Virtanen. Tunnet kuin Jarkko Virtanen. Ajattelet kuin Jarkko Virtanen. Koet kuin Jarkko Virtanen. Mitä ikinä sinulle tehtävi, tapahtukoon Jarkko Virtaselle. Koska nukesta on luotu todella voimakas edustaja tälle kohteelleen, ei sitä voi tämän käyttönsä jälkeen kohdella ihan miten sattuu. Erityisesti jos sun tarkoitus on tehdä hyvää tälle kohteelle, niin älä missään nimessä nyt tuhoa sitä nukkea hutiloiden niin kauan, kun se on linkityksissä tähän kohteeseen. Koska silloin se, mitä sä teet sille nukelle, tapahtuu myöskin sille kohteelle. Tän nuken voi antaa esimerkiksi tälle kohteelle itselleen huolelliseen säilytykseen ja silloin tämä säilytys tapahtuu jälleen kerran siinä silkkikankaassa tai sitten valkoisessa kankaassa. Mut myönnetään, että mä oon itse sen verran neuroottinen, että mä en välttämättä uskaltaisi antaa mitään maagista työkalua tosta noin vaan sellaisen henkilön säilytettäväksi, jolla ei ole magiasta kokemusta tai joka ei osaa ottaa sitä vakavasti. Sellainen vähän kasuaalimpi tapa, johon mä en välttämättä ihan tosta vaan luottais, on yksinkertaisesti käskyttää nukkea, että nyt sen henki on vapautettu. Eli Jarkko Virtanen, täten vapautan sinut tästä nukesta. Jaada. Mutta koska tähän nukkeen liittyy niin paljon eri osasia ja eri osatekijöitä ja niin paljon erilaista symboliikkaa, niin mun mielestä on parempi aina tehdä hommat kerralla kunnolla loppuun ja käytännössä purkaa tää nukke osasiksi ja siten osa kerrallaan tai aines kerrallaan purkaa tää yhteys ja linkitys tähän kohteeseen. Näin ehkäistään, että et sä vahingossa tule tuhonneeksi jotain sellaista osaa sun kohteesta, jota sun ei ole tarkoituskaan tuhota. Se, miten tämä käytännössä tapahtuu, on, että ensin se nukke puretaan ikään kuin symbolisella tasolla ja sitten sen jälkeen se rikotaan fyysisesti. Tämän sä voit tehdä juoksevan veden alla. Ja ei valitettavasti, hanavesi ei nyt tällä kertaa riitä, eikä onnistu myöskään se, että sä käyt jossain serenassa pistämässä sun nukkes paskaksi, vaan sä tarvitset luonnonvettä. Eli jotakin virtaavaa luonnonvettä. Se voi olla lähde, puro, pieni vesiputous, mitä tahansa, kunhan se on aitoa, luonnosta löytyvää, virtaavaa vettä. Ensin lähdetään purkamaan näitä sidoksia. Eli mikäli sä olet esimerkiksi kaivertanut tähän nukkeen nimen, se tulee jollain tavalla hioa pois tai muulla tavalla tuhota tai vaikka sitten symbolisesti neutraloida ja pyyhkiä tästä
tästä nukesta pois. Jos tässä nukessa on jonkinlainen valokuva, se totta kai tulee irrottaa. Ja mahdolliset kaikki taglogit pitää myöskin vapauttaa tehtävistään. Eli kukin nuken osanen vapautetaan näistä tehtävistä ihan yksinkertaisesti, vaikka verbaalisesti käskyttämällä. Eli vaikkapa vapautan villan sitomasta lihat luihin, vapautan ruusun rakkautta tuomasta tai jotain muuta vastaavaa. Tämän jälkeen tämä nukke rikotaan niin suurilta osin kuin suinkin mahdollista ja se asetetaan tähän virtaavaan veteen ja annetaan sen veden sitten viedä osaset mukanaan. Mutta äärimmäisen tärkeää on tosiaan purkaa kaikki sidokset, purkaa kaikki linkit, purkaa kaikki taglogit, etenkin taglogit, ennen kuin tää nukke tuhotaan. Mikäli sä tuhoat nuken ennen kuin linkitys on tuhottu tai purettu pois, sä alat tuhota sitä ihmistä, jota se nukke edustaa. Älä viitti tehdä niin, ei oo kauhean nätisti tehty. Sellaista tällä kertaa. Jos sua kiinnostaa aihe enemmänkin, niin mä olen kirjoittanut tästä pikkasen vielä lisää ja syväluotavamman artikkelin Krysoteriaan, joka siis on tällainen virtuaalialusta, jossa mä opetan jäsenille mun noituuttani. Siellä on muutenkin kaikennäköistä jännää aina seksimagiasta, hyvinvointimagiaan ja ties mihin muuhun. Super paljon kiitoksia, että sä katsoit tämän videon. Arvostaisin suuresti, jos painaisit peukun ylös ja... mikä vittu tää nyt on? Subscribe! Tilaa se kanava. Huomaatteko te, miten jäässä mä oon? Mä oon kirjaimellisesti jäässä. Ja mitäpä vielä? Instagramista mut löytyy nimellä blackthorn.witch. Eli sieltä pääsee näkemään myöskin mun kuvia sekä hieman aikuisempaan makuun tarkoitettuun viihteeseen johtavia linkkejä. Oliko tarpeeksi diskreetisti sanottu? Mä en osaa tehdä sellaisia tylsiä. Please press subscribe and hit the bell icon for notifications. Avustajani voi tehdä nämä call to actionit mun puolesta. Ei muuta kuin ensi kertaa. Smoke bomb!